Päivää kaikille Zoom-hankkeen puolesta ja Tiermäkis täältä opetushallituksesta. Pyydettiin, että Zoom-hanke avaisi tämän YPO-hankkeen ja Taitava-hankkeen päätöswebinaarin ja muutama sana sitten tässä alkuun meiltä. Ja otan tuon videokamerankin tuosta pois, jos se hiukan tuota yhteyttä hidastaa, mutta suljen sen tässä vaiheessa. Eli minun nimi on Sanna Pensonen ja toimin Zoomissa projektipäällikkönä. Ja muutamia sanoja taustatukseksi tästä sujuvat siirtymät kokonaisuudesta. Eli toimitaan opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnonalan valtakunnallisessa osuvaa osaamista toimenpidekokonaisuuden osiossa. Ja tehtävänä on luoda ja pilotoida valtakunnallisesti yhteneviä koulutuksen järjestäjien yhteistyöhön perustuvia siirtymävaiheiden palveluita ja toimintamalleja. Ja uskoisin, että näistä toimintamalleista ja hyvistä käytännöistä sitten tässä webinaarin aikana kuullaan enemmänkin. Ja keskeisiä toimintamalleja on useampia. Muun muassa on koulutuksen henkilökohtaistamisen mallit, aikaisemmin hankitun osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen toimintamallit, osana joustavia ja yksilöllisiä opinto- ja tutkintopolkuja. Ja toki myös työllistymiseen ja jatko-opintoihin sijoittavat ja sitä toimintaa tukevat mallit. Osallistujalistaa hiukan vilkaisin, niin aika moni teistä on Zoomista jo kuullut ja meidän toimista ja tavoitteista, mutta kiemätään niitä myös tähän alkuun hiukan. Eli Zoom-hankkeena meidän tehtävä on muodostaa valtakunnallinen syvät siirtymät yhteistyöverkosto. Eli sovitetaan yhteen kansallisia sekä myös ESR-rahoituksella kehitettäviä ja toimivia kokonaisuuksia. Tällä hetkellä meillä on 62 hanketta, joista on 12 valtakunnallista vielä käynnissä olevaa ja sitten 48 alueellista hanketta. Meidän tehtävinä on tukea, neuvoa ja kouluttaa toimijoita ja edesauttaa yhteistyön ja kumppanuuksien syntymistä. Ja tuodaan esille ja koostetaan myös jo toimivia olevia ja joustavia ja siirtymäkoulutusmalleja. Ja tämän vuoksi ollaankin kerätty hyviä käytäntöjä ja sitten alueellisissa koulutustilaisuuksissa muun muassa pidetty sitten levittämisosioita aina eri alueilla. Ja toki meidän yhtenä tehtävänä on sitten arvioida sitten kehittämistyön vaikuttavuutta ja mikä sen suhde on sitten kansalliseen kehittämistyöhön. Yhtenä toiveena olikin, että hiukan puhuisin hanketyön vaikuttavuudesta. Ja se ei mikään kovin helppo aihe ole, koska siihenhän vaikuttaa se hanke itsessään, sen toimijat ja toimintatavat. Ja siitä sitten muodostuu se hankkeen tuottama lisäarvo. Mutta nostin tähän esille yhden suosituksen, joka tuossa alkuvuodesta tuotiin esille tässä sujuvat siirtymät hankkeiden valtakunnallisessa ulkoisessa arvioinnissa. Eli se on meidän hyvä kaikkien muistaa, eli hankeorganisaatioiden ja toimijoiden pitäisi huolehtia niistä kumppanuuksista ja kumppanuuksien luomisesta ja sitten tulosten levittämisestä ja pohtia myös niitä tulevia tulosten hyödyntäjiä. Myös se toimintamallien juurruttaminen ja levittäminen on tärkeää. Ja samoin se hankehenkilöstön ja muunkin henkilöstön sitouttaminen siihen toimintaan ja myös ne tehtävän kuvat. Ja varmasti kaikki kuulijat ovat sen huomanneet, että se hankkeiden hyvien käytänteen levittäminen se edellyttää kokeilun halua ja myös sen rohkeutta ja innovaatioiden siirtoa. Ja uskallusta jakaa niitä omia hyviä ideoita ja hyviä oivalluksia eteenpäin. Kohta päästäänkin niitä kuuntelemaan yksilöllisten opintopolkujen ja sujuvien siirtymien
ohjaamiseen liittyen, mutta sitä ennen vielä lyhyenä mainostuksena nämä meidän Zoomin aineistot ja sitten vielä linkki, mistä niitä löytyy. Eli tänä vuonna ollaan julkaistu useampi selvitys. Ja muun muassa tuo vaikuttavuusarviointi löytyy tuolta Zoomin nettisivuilta. Ja hankehelmiä ja hyviä käytäntöjä voi lukea vielä tarkemmin tuolta Ramin Armkin menetelmäpankin kautta. Ja sinne useat teistä ovatkin vieneet jo niitä hankkeen hyviä käytäntöjä. Viimeisenä asiana vielä linkki meidän tilaisuuksiin ja tapahtumiin, joita on ensi vuonna tulossa, niin niihin voi käydä tutustumassa. Mutta tähän alkuun en kuluta sen enempää aikaa, vaan annan sitten taitavalle ja Hypo-hankkeelle puheenvuoron tässä vaiheessa. Kiitoksia. Minun Papusen Pauliina Saimaan ammattiopisto Samposta ja yksilöllisyyttä opintopolulle hankkeen projektipäällikkö. Sampo on tässä koordinaattorina, että meidän lisäksi tässä on mukana Kouvolan seudun ammattiopisto ja SASK-koulutuskuntayhtymä. Meillä on tässä kuvassa näkyy nämä toimenpiteet, joihin ollaan tehty erilaisia, koitettu keksiä erilaisia ratkaisuja. Ja näistä nyt kuullaankin sitten kahdesta, eli pelillisistä ratkaisuista yhteistyöhön ja sitten osaamisvasteessa tässä webinaarissa. Mutta sitten jonkin verran löytyy myös tuloksia tuolta meidän yksilöllisistä opintopoluille.wordpress.com nettisivuilta, että sieltä kannattaa katsoa myös. Ja sinne on tulossa nyt vielä loppuvuodesta lisää materiaalia. Siinä on minun esitys lyhyesti. Päästään sitten Antti Hieran Saosta estraadille puhumaan tuosta pelillisistä ratkaisuista. Terve, terve. Se on minä. Mä otan kameraa vähän muokkaan tuosta, kun istun tällä viisi. Eli hyvää päivää kaikille munkin puolesta. Antti Hieta Saolta tosiaan, ja olin toimiksi Saolla tämän Hypo-hankkeen hanke vastaavana. Meillä oli tietysti, niin kuin muillakin osatoteuttajilla, aikamoinen kattaus näitä eri tavoitteita hankkeessa, ja isolla viuhkalla mentiin reformi mielessä. Mutta se, mistä mä teille tänään kerron lyhyesti tästä pintakraapasuna, niin on tämä, mistä me ainakin omasta mielestä ja muidenkin mielestä niin saatiin parhaita tuloksia ja semmoisia uusia innovaatioita aikaiseksi. Mä voisin sammuttaa tuon kameran tuosta, niin ei mun hirviö naama vie huomioon kaikesta. Mistä se on pistetty? Noin. Ja nyt on pelkkää dia. Eli pelilliset ratkaisut peruskouluyhteistyössä. Lähtökohtana oli tietysti tässä hankkeessa luotujen joustavien polkujen sisältöjen avaaminen niin henkilökunnille, koulujen henkilökunnille, kuin opiskelijoille, kuin tulevillekin opiskelijoille, eli peruskoululaisille. Homma lähti liikkeelle ihan ruohonjuuritasolta. Käytännössä koottiin peruskoulujen ja Kouvolan seudun ammattiopiston opot yhteen ja pidettiin tämmöinen kehittämisaamupäivä luonnossa ihan pelillistämisen tiimoilla. Ihan ensin pitää avata tässä, niin kuin tehtiin sielläkin tilaisuudessa, tämä pelillistämisen perusideologia. Eli hyvin usein ajatellaan, että pelillistäminen tarkoittaa, pelillistäminen tarkoittaa jollain tavalla tämmöistä puhdasta digitaalista peliä, tasohyppelyä, TMS. Mutta itse pelillistäminenhän menee paljon syvemmälle, se on paljon laajempi käsite, niin kuin tässä kohta varmaan avautuu. Pääasiassa on siis pelillistämisen ideassa se, että tämä oppija eli kohde koukutetaan ja hänen kiinnostus herätetään itseään mahdollisimman hyvin motivoivalla tavalla. Ja nyt näille opoille me järjestettiin tämmöinen luontopolku, jonka varrella oli QR-koodeja. Ja polkujen sisältöjä näissä QR-koodien alla muodossa Tinglink 360, erilaisia kuvia ja videopätkiä sun muita. Ja mukana oli myös saa matkailualan opiskelijoita, jotka kävi kanssa tämän radan läpi ja tutustu pelillistämisen kautta näihin polkuihin, otti niihin kantaa ja esitti kehitysehdotuksia. Suunnistuksen jälkeen pidettiin tämmöinen purkutilaisuus, missä palautteet otettiin ylös ja saatiin oikein hyviä jatkokehitysideoita näiden sisältöjen kehittämiseksi. Sivutuotteena oli myös tämmöinen kiinnostus
nousi siinä näitä QR-koodia kohtaan. Tulin siinä huomanneeksi, miten tota vieras käsite, vaikka meille, jotka tässä on nyt tässä tilaisuudessa paikalla, nämä QR-koodit saattaa olla hyvinkin tuttuja, mutta yllättävän uusi ja ihmeellinen asia tuntuu olevan monille, ihan jopa opoille, ja sitten siinä tuli opetettua ohella, niin miten näitä QR-koodeja hyödynnetään. Tämäkin oli vähän tällaista niin kuin pelillistämisen kautta oppimista. Tuossa on käytännössä se, miten tilaisuus toteutettiin. Eli maasto on tuommoinen 7 rastia. Jokaisella rastilla oli materiaalia saun eri poluista. Noi taitaa toimia vieläkin nuo QR-koodit. Jos joku näppärä digihanska ehtii siitä napata auki, niin pääsee katsoa, mitä löytyy. Mutta tuommoinen rata, semmoinen 1,5 km suunnilleen, siinä meni aamupäivä oikein hyvin. Ja ympäristö oli semmoinen avara ja antoisa, että voitte varmaan jokainen miettiä, että jos vaihtoehto on auditorio, että minkä verran sitä asiaa omaksuu, jos vaihtoehto on tuollainen luontopolkutyyppinen suunnitelma. Mutta toi oli se pintaraapaisu, jossa niin kuin itsellekin avautui ja muillekin järjestäjille, että mitä se on se pelillistämistä käytännössä, että kun luodaan sitä semmoista otollista ympäristöä ja mahdollisuuksia niin kuin erilaiseen oppimiseen. Siinä on vähän kuvaa, siinä on meidän opoja alemmassa kuvassa, ylemmässä kuvassa sitten näitä matkailun opiskelijoita, jotka oli siellä kans seassa. Sen lisäksi, että hoitivat siellä muita järjestelyjä, tekivät ruuat ja hoitivat tarjoutut sun muut, niin ottivat kriittisesti kantaa näihin materiaaleihin. Niin kuin ilmeistä voi päätellä, niin sanakaan hirveästi ketään harmittaa. Sitten varsinaista aihetta, pelillistäminen syventyi siinä vaiheessa, kun ruvettiin luomaan tämmöistä urapeliä. Otettiin hankkeeseen mukaan pelipedagogi, pelillistämisen asiantuntija, tämmöinen alansa guru Mauri Laakso. Ja päästiin tähän pelillistämisen varsinaiseen ytimeen. Otettiin huomioon ennen kaikkea peruskoululaisten omat unelmat ja vahvuudet. Ja niiden kautta lähdettiin rakentamaan peruskoululaisille roolihahmoja. Ja tässä taustalla reformi tietysti, sieltä työelämälähtöisyys, moniammatillisuus ja yrittäjämäinen toiminta. Nämä kolme kovaa. Yhtenä lähtökohtana tietysti Kymenlaakson kärkihankkeet. Olette saattaneet kuulla tästä RS3-strategiasta, joka meillä sisältää siis digitaalisuuden, logistiikan ja biotalouden. Ja viitekehyksenä Kouvola 2030 vuonna. Eli tuohon aikaan, kun nämä voidaan olettaa, että nämä on nämä nykyiset yläastelaiset niin kuin parhaassa työiässä, niin kummoisia juttuja silloin työelämässä tarvitaan. Suunnittelevaako siitä ihan pohjasta, eli peruskoulu opiskelijat niin suunnitteli roolihahmoille asuinalueen, kodin, harrastukset, intohimot, mikä elämää pyörittää omalla kohdalla, kaveripiiri, perhe, mitä löytyy. Ja siitä kautta sitten muodostui semmoinen unelma siitä omasta ammatista. Mitä tämän tietynlainen persoona, tietynlainen rooli, kummoinen ammatti hänelle sopisi kaikkein parhaiten. Eli tämmöinen rooli, johon voi projisoida niitä omia ajatuksia ja omia haaveita ja toiveita. Sen lisäksi me oli hirveästi tuotettua tavaraa hankkeessa niin koulun verkkosivuilla käytettävissä, niin saunopiskelijat tuli mukaan ja ne alkoi tuottaa peruskoululaisille tietoa sitten ammattialoilta omasta puolestaan. Eli tuotteistamisen tunneilla teki tämmöisiä esittelyvideoita, jossa kuvasivat omia vahvuuksia ja osaamistaan ihan puhtaasti työelämän näkökulmasta. Eli tämmöisiä, hei olen tällainen, olen sellainen ja osaan sitä ja näin asiat näin. Niin näitä samoja videoita käyttävät tällä hetkellä muun muassa työnhaussa. Ja tämä on tämmöistä vertaistason esittelyä. Jos ajattelee näitä peruskoululaisia, niin se on aika helppo mukautua tällaisen pari vuotta vanhemman näkemykseen siitä, että miten jossain tietyssä ammatissa, mitä siellä tarvitaan ja mitä se käytännössä on. Tietysti, niin kuin todettua, niin myös saan sivuilta OPSEista ja saan opiskelijan erikseen sitten järjestämistä tapahtumapajoista, jossa näitä ammattialoja esiteltiin. Ja pointtina on se, että lähteiden kautta näille roolihaamoille kerättiin ammattiosaamispisteitä, josta sieltä saa koulutustarjonnasta. Tuossa on vähän esimerkkiä siitä. Niitä on, Mauri Laakso teki 1 000 000 eri versioa ja tämmöistä tehtävää, mistä niitä pisteitä kerättiin, mutta tämän näköisiä juttuja muun muassa. Eli ihan näinkin syvälle mennään siinä hahmon luomisessa, mitä kaikkea pitää sisällä. Vanhoista tapahtumista kirjoittamaan ja kuvitukset, perheen esineet ja blogiin kuvia perheen juhlista ja tapahtumista.
Hahmoilla tosiaan omat blogit ja CV:t, joihin niitä pisteitä kerättiin, ja yhtenä tärkeänä pointtina tämä moniammatillisuus liittyen nyt juuri tähän 2030-visioon. Eli ammatin oli koostuttava vähintään 3 eri ammattialasta, ja siellä noin 180 ospia piti kerätä läjään, että saatiin tämä paketti kokonaiseksi. Pinnalla tietysti myös yrittäjyys ja yrittämäinen toiminta, ja sitä vasten niin SAOn opiskelijat kävi haastattelemassa SAOlta valmistuneita nykyisiä yrittäjiä, ja näidenkin haastattelujen tulokset jaettiin sitten peruskoululaisten käyttöön näiden hahmojen rakentamisen pohjalla. Sitten rakennettiin vielä erillinen paikkatieto mobiilipeli, jossa peruskoululaiset pääsivät tutustumaan Kouvolan keskustan yrityksiin ja niissä sitten näiden kärkihankkeiden mukaisiin työtehtäviin. Se oli muistaakseni joskus ollut 170 opiskelijaa tai oppilasta jalkautunut tutkimaan asioita. Aika hyvä osanotto oli ja todella hyvä palaute. Ja palkintona tästä paikkatietomobiilipelin suorittamisesta niin roolihahmolle taas lisää osaamispisteitä. Lopuksi sitten paikkatietomobiilipeli päättyi siihen yrityshaasteeseen, jossa hahmoille luotiin tämä lopullinen ammatti ja yritys ja yritykselle vielä tuote. Semmoinen kokonaisuus. Mä ajattelin näyttää tuossa vielä, kun tässä on aikaa mennyt suunnilleen 9 minuuttia, niin voisin näyttää teille tuolta nopeasti, jos tämä näkyy. Vai näkyykö tämä linkki siellä? Se ei näy suoraan tuosta, mutta se voit jakaa kyllä ruudun siinä. Joo. No jos tässä meni aikaa sen verran, ei lähdetä tuohon sen tarkemmin, mutta tuolta löytyy tuommoisen linkin alta, niin tämä voidaan pitää uuden jakoon, niin sitä matskua, mistä nämä peruskoululaiset löysivät kaiken sen tarvittavan tiedon, mitä on koottu tämän hankkeen aikaan, että saa joustavista poluista. Siellä on video, tinglink, käkkyrä sun muuta. Täynnä faktaa. Hyvä, se oli mun osio tästä. Kello taisi riittää yhteen. Ja seuraavaksi on sitten Mari Järvenpää. Joo, hei vaan kaikille. Olen tosiaankin Mari Järvenpää ja SASKYn koulutuskuntayhtymässä koulutuspäällikkönä ja nyt sitten tässä YPO yksilöllisyyttä opintopolulle hankkeessa hanke vastaavana. Ja valittiin tosiaankin tähän tilaisuuteen sitten esiteltäväksi nämä osaamispassit. Ja nyt kuten edeltäjätkin, niin pysäytän tuon kameran ja keskitytään sitten tähän tekstiasiaan. Eli tosiaankin, mitä hyötyä osaamispasseista on? Hankehan osui aika mielenkiintoiseen saumaan, eli tuli reformi tässä hankkeen aikana, tuli uudet opetussuunnitelmat, mutta siitä tavallaan oli hyötyä ja haittaa, sillä oikeastaan niin kuin pystyttiin tuottamaan näihin reformin haasteisiin aika paljon uusia juttuja, ja nämä passit nimenomaan vastaa siihen valmistumisen nopeutumiseen ja uusiin tapoihin toteuttaa opetusta ja erityisesti sitä yksilöllisyyttä ja joustavuutta mahdollistavat. Haasteita tietysti oli vähän se, että tehty materiaali oli sitten aika nopeasti joiltain osin vanhaa. No, osaamispassi tavallaan niin kuin edellyttää semmoista uudenlaista pedagogiikkaa ja toteuttamistapaa, jotta niistä saadaan niin kuin riittävästi irti, eli yksilöllisiä polkuja ja uutta tapaa tosiaan toteuttaa sitä opetusta. Ja ajattelisin, että osaamispassit myöskin parantavat sitä opetusprosessin laatua, koska ne nyt useimmiten on laadittu jo yhdessä opettajaporukoiden, ryhmien, tiimien kesken. Ja kun tutkinnon osat siinä osaamispassissa avataan, niin silloin ne on ainakin avattu kaikille samalla tavalla, joten ajattelisin, että se toteutus ja ne vaatimukset sinne opiskelijoille olisivat aika samansuuntaisia. Ja tuossa alkupuheenvuorossa hankehelmistä Sanna mainitsi, niin osaamispassit siellä kevät-kesällä valittiin yhdeksi hankehelmeksi. Ja sitten, että mitä hyötyä näistä osaamispasseista on, niin niitähän voi tietysti käyttää tosi, tosi monella eri tavalla. Ja tämä sana osaamispassi tässä yhteydessä, sillä tarkoitetaan tosiaankin sitä, että tutkinnon osat on avattu vähän
vähän eri tutkinnoissa eri suuruisiin osiin. Voi olla hyvinkin tarkkoja osaamispasseja, voi olla vähän ympäripyöreämpiä. Tai sitten, että tutkinnon osista on yhdistetty tämmöisiä osaamisalueita, niitä hiukan näkyy tuossa tuonnempana sitten. Eli hyvin, hyvin erilaisia toteutustapoja tässä hankkeessa kokeiltiin. Ja mihin sitten niitä on käytetty, niin tietysti ensisijaisesti siihen opintojen etenemisen seuraamiseen ja dokumentointiin. Eli voidaan seurata sitä, miten opiskelija etenee, ja sitten hän voi dokumentoida valokuvien, tekstin, videoiden avulla sitten sitä osaamistaan. Toisaalta kun tutkinnon osat on purettu passeissa, niin voidaan myös käyttää sen osaamisen tunnistamiseen ja tunnustamiseen siinä opintojen aiheessa, kun kyseisestä tutkinnon osasta keskustellaan. Vaikka tietysti ihan siellä alkuvaiheessakin, kun hoksia tehdään. Ja on helppo käyttää siihen yksilöllisten ja joustavien opintopolkujen suunnitteluun. Tietysti opiskelija voi sieltä valita, kun on avattu ne tutkinnon osat, niin tietyllä tavalla niitä tutkintoja, mitkä häntä kiinnostaa. Toisaalta sitten, kun opiskelija menee työssä oppimaan, niin siellä voi olla aika vaikea määritellä, mitä siellä oppii, niin passit mahdollistavat myös sen, että useampaa tutkinnon osaa siellä opitaan ja se oppiminen tulee sitten dokumentoitua ja seurattua, eli opinnot etenevät sitten myös sillä tavalla. Ja oppimisympäristökin tietyllä tavalla monipuolistuu, kun voidaan käyttää enemmän niitä työelämäympäristöjä ja jopa sitten hyödyntää niitä kesätyöpaikkojen osaamista sen osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen kautta. Ja se, mitä työelämäkin odottaa, on se, että opiskelijat olisivat vastuuntuntoisia ja ohjautuvia, niin nämä passithan sitä tietysti edellyttää, koska kukin sitä omaa edistymistään siinä sitten seuraa. Ja tuossa lopussa nyt vielä dialla on mainittu, että uudistaneet sitä pedagogiikkaa ja opettajan roolia, eli että jos päästäisiin siitä perinteisestä opettajan roolista siihen ohjaajan rooliin, ja pedagogiikkakin voisi olla vaikkapa tuon tiimioppimisen malliin, eli tehdään projekteissa asioita ja siellä sitten syntyy erilaista oppimista ja osaamista ja ne sitten saadaan näkyväksi siellä osaamispasseissa. Ja ketkä sitten osaamispassia voivat käyttää tai keille ne erityisesti ovat hyödyllisiä, niin ympäripyöreästi tietysti kaikille opiskelijoille, mutta erityisesti tietysti heille, jotka haluavat sitä omaa polkua tai opintojen edetessä lähtevät sitten sille omalle polulle. Tai heille, jotka ihan kokonaankin suorittavat työssä tutkintoa, niin passit ovat erinomaiseksi havaittuja. Ja oppilaitoksessa totta kai, ja jos varsinkin käytetään tiimioppimisen menetelmää, jossa ne opinnot eivät etene kaikille ihan samalla tavalla, niin passeista on hyötyä. Aika useat ovat kysyneet, että miten erityisopiskelijoille passit sopivat, mutta erittäinkin hyvin. Jostain syystä erityisopiskelijoiden on helppo kuitenkin ollut seurata ja on ollut heille mielenkiintoista dokumentoida omaa oppimistaan. Toki opettajat hyötyvät, myöskin työpaikkaohjaajat, koska voivat siellä työpaikalla sitten seurata sitä, mitä pitäisi oppia ja tavallaan sitten myös ohjata siihen, mitä on jo opittu. Ja tietysti ihan kaikille ohjaukseen osallistuville henkilöille voivat sitten seurata opintoja, suunnitella sitä ja tietysti tätä samaa, mitä niin kuin oikeastaan kaikkikin tekevät. Eli hyvin, hyvin monenlaiseen toimintaan kyllä sopivat. Ja sitten siellä näkyy varmaan kohta näitä malleja. On tosiaankin tehty hyvinkin erilaisia ja eri tavoin toteutettuja passeja. Ollaan käytetty tämmöistä maksullista alustaa, joka siinä meidän kehitysvaiheessa oli niin kuin ilmainen, kun sitä kehiteltiin. Sitten on käytetty ihan Excel-pohjaa, on käytetty Office 365 muistikirjaa ja eri vaihtoehtoja. Tärkeintä tietysti oli se, että se mitä käytetään olisi semmoista helppoa ja käyttömukavaa. Ja tietysti parashan olisi se, että jos tämä jossain vaiheessa saataisiin helposti linkitettyä sinne opiskelijahallintojärjestelmään,
Ja tietysti aina se kehittäminen ja ylläpidon huomioiminen. Siinä näkyy nyt se, Hotrakatin oli äsken se alkusivu ja nyt näkyy se paperinen. Siinä näkyy nimenomaan se, että siinä vasemmalla puolella tämän vanhan tutkinnon passi ja uusikin on kyllä päivitetty, mutta näkyy nyt tuo vanha siinä. Eli siinä näkyy tutkinnon osa tuossa vasemmassa laidassa, majoitus- ja ravitsemispalvelussa toimiminen. Sitten tosiaankin kaikista tutkinnon osista on kerätty asiakaspalveluosaamiseen liittyvät osaamiset. Ja opiskelija voi nyt sitten kerätä sitä jompaan kumpaan, joko tähän tutkinnon osaan tai tähän tavallaan tähän osaamisalueeseen. Ja kun siellä seuraavassa diassa tulee sitten sähköinen malli, jos seuraavassa diassa kiitos siellä, yksi meni ohi nyt. Eli se sähköinen alusta, joka on se maksullinen, niin siellähän tietysti tämä linkittäminen on ollut helpompaa ja ne kertyy sitten ihan, siirtyvät niin kuin sieltä asiakasteemoittain kerätystä osaamisesta myöskin niin tutkinnon osiin, jolloin sitten pystytään seuraamaan hyvin sitä, miten sitten tutkinnon osa etenee ja missä vaiheessa sitten voidaan mennä sinne näyttöön. Ja tässä on sitten muutama malli vähän eri tavoilla toteutettu. Siinä on liiketoiminnan perustutkinnosta, joka nyt silloin on ollut liiketalouden, on tämä Van Noutin malli ja taitaa seuraavakin olla vielä samantyyppinen, vähän kuvattu, miten opiskelija sitä on täyttänyt. Hän on sinne itse kirjoittanut ja tehnyt sitä dokumentaatioita ja linkkejä, millä hän on todentanut sitä, miten hän on näitä asioita sitten tehnyt. Eli aina tietysti passiin niin kuin liittyy se dokumentaatio, ei pelkästään rastiruutuun, että osaan ja en osaa, vaan se, että siihen on aina joku tapa, millä se sitten dokumentoidaan. Olkoon se sitten tekstiä, kuvaa, videoa. Ääntäkin tietysti tänä päivänä voi pelkästään olla, mutta aina niin kuin tämä dokumentaatio on se tärkeä. Sitten siellä on viimeisenä on sitten myöskin puutarha-alalle tehty vähän erityyppinen, ihan tuollainen Excel-taulukkopohjainen passi, joka siellä on hyväksi todettu. Eli tällainen, mihin sitten on voinut kuvata sitä, missä vaiheessa se osaaminen on. Mutta että näitä on hyvin erilaisia malleja ja aikaa en tiedä paljonko käytin, mutta diat loppuivat. Kysymyksiä varmaan saa sitten esittää sitten jossain vaiheessa. Kiitoksia. Chatissa ei näytä olleen kysymyksiä tähän liittyen, niin, mutta jos jollekin tulee kysymyksiä, niin siihen voit chattiin kirjoittaa, sitten sinne palataan sitten tuossa vielä tämän tilaisuuden lopuksi. Mennään sitten taitavaa hankkeeseen. No niin, tervehdys. Kuuluuko ääni? Toivottavasti. Eli tervehdys kaikille meidän Taitava-hanketiimin puolesta. Mun nimi on Sirpa Saari. Mä toimin tässä Taitavassa projektipäällikkönä ja työskentelen täällä Helsingin kaupungilla kasvatuksen ja koulutuksen toimialalla kehittämispalveluissa. Ja meitä tässä Taitava-hankkeessa on mukana kaiken kaikkiaan 6 oppilaitosta, eli Stadin ammatti- ja aikuisopisto, Oulun seudun ammattiopisto, Saimaan ammattiopisto Sampo, Seinäjoen koulutuskuntayhtymä SEDU, ammattiopisto Live ja Business College Helsinki. Ja tällä osaavalla ja taitavalla joukolla tätä hanketta on tässä jo yli 2 vuoden ajan vedetty ja nyt sitten viimeiset hektiset kuukaudet tässä vielä käsillä. Edellisten puhujien tavoin mä sammutan tämän kameran tästä häiritsemästä hetkeksi aikaa, niin lähdetään katsomaan tähän, mitä Taitavassa on tapahtunut. Eli mä kerron ensin lyhyesti
Taitava-hankkeesta kokonaisuutena. Saatte hiukan käsitystä siitä, että mitä kaikkea hankessa on tehty ja hanke on pitänyt sisällään, ja sen jälkeen me mennään sitten yhden case-esimerkin ja videon kautta syvemmälle ja eteenpäin. Mutta mä sammutan tässä kohtaa nyt kameran. Ja lähdetään taitavan matkaan. Eli meidän hanke ikään kuin pähkinänkuoressa kiteytyy kolmen isomman teeman ympärille. Hankkeen tavoitteena on luoda valtakunnallinen avointen opintojen ja oppimisympäristöjen malli ja sujuvoittaa siirtymiä siihen liittyen. Nämä meidän kolme isoa teemaa, johon tavallaan kaikki meidän hankkeessa kytkeytyy, on luoda avointa koulutustarjontaa, hyödyntää erilaisia avoimia oppimisympäristöjä osaamisen kerryttämisessä ja syventämisessä, ja näihin edellä mainittuihin liittyen kehittää ohjauksellista opettajuutta niin, että se parhaalla mahdollisella tavalla tukee avointen opintojen mallia ja näitä koulutuksen siirtymävaiheita. Näihin kaikkiin teemoihin liittyen hankkeessa on luotu valtava määrä erilaisia toimenpiteitä, toteutettu pilotteja. Meillä on vahvasti painopiste ollut avoimen ammatillisen koulutustarjonnan luomisessa, ja hankkeen aikana onkin luotu yli 40 erilaista avointa kokonaisuutta. Mä tuun kohta palaamaan siihen hiukan enemmän. Hankkeen aikana on hyödynnetty erilaisia oppimisympäristöjä laajasti, ja voisi ajatella, että tällä laajalla tarkoitan sitä, että on hyödynnetty sekä fyysisiä erilaisia avoimia oppimisympäristöjä, mutta myös testattu ja pilotoitu erilaisia digitaalisia ympäristöjä. Ohjauksellisen opettajuuden kehittämisen tueksi on järjestetty koulutuksia, työpajoja, workshoppeja ja tehty erilaista tukimateriaalia sekä pelillistä materiaalia ohjaavan opettajuuden tueksi. Sen lisäksi on kehitetty sujuvia siirtymiä koulutuksen järjestäjien välillä, toteutettu ponnahdusjaksoja, erilaisia avoimia tutustumisjaksoja, kehitetty alkuvaiheen ohjausta osana ohjaavaa opettajuutta, luotu perehdytysmateriaalia, muun muassa perehdytyksen mobiiliversio. Hankkeessa tehdään myös tiivistä yhteistyötä alueen ohjaamojen kanssa, eli ohjaamoihin on pyritty viemään monipuolisesti tietoa hankkeen toimenpiteistä, avoimista opinnoista, jalkauduttu ohjaamoihin ja sitä kautta sujuvoitettu siirtymiä oppilaitokseen. No, nyt tässä lyhyessä esityksessäni kaikkeen ei ole aikaa käydä kauhean tarkasti läpi, niin painotan tässä esityksessä nyt näitä avoimia ammatillisia opintoja sekä ohjaavan opettajuuden palluraa ehkä hiukan enemmän muutamalla slaidilla. Eli tosiaan, kuten sanoin, hankkeessa on luotu valtava määrä avointa ammatillista koulutustarjontaa, yli 40 erilaista opintokokonaisuutta. Ja se pitää sisällään hyvin erilaisia kokonaisuuksia, esimerkkinä muutaman opintopisteen laajuisista tytöaineista laajempiin ammatillisiin kokonaisuuksiin, esimerkiksi kahvilapalvelujen 15 osaamispisteen kokonaisuus. Mukana on erilaisia orientoivia opintoja ja oppimisvalmiuksia tukevia opintoja. Tämän lisäksi on tehty pelillistä tukimateriaalia, esimerkiksi hygieniapassiin liittyen pelillisiä sovelluksia, joiden avulla voi harjoittaa osaamistaan mukavalla tavalla. Avoimiin opintoihin liittyen matkan varrella on ratkaistu monia teknisiä haasteita ja tarjottu tukea opettajille verkkopedagogisiin kysymyksiin.
Meidän hanke on tehnyt tiivistä yhteistyötä jo päättyneen AAVA-hankkeen kanssa ja siinä kehitettyyn avoimet ammatilliset opinnot.fi-palveluun liittyen. Eli meidän taitavassa rakennettua opintotarjontaa löytyy tuolta avoimet ammatilliset opinnot.fi-palvelusta, mistä ne on kenen tahansa hyödynnettävissä ja löydettävissä. Eli tämä palvelusivusto kokoaa yhteen eri koulutuksen järjestäjien avoimia ammatillisia opintoja, sitä tarjontaa, ja ohjaa osallistujan edelleen sen opintoja tarjoavan oppilaitoksen omille sivuille, omaan oppimisympäristöön, jossa ne opinnot varsinaisesti suoritetaan. Tässä esityksessä en käy syvemmin läpi tätä avoimet ammatilliset opinnot.fi-palvelua, mutta suosittelen lämpimästi käymään jossain kohtaa tuolta linkin takaa tutustumassa tähän palveluun. Avoimet ammatilliset opinnot tukee sujuvia siirtymiä ja palvelee monipuolisesti erilaisia kohderyhmiä. Eli me on hankkeessa mietitty tätä ja lähdetty havainnollistamaan niin sanottujen polkumallien avulla, joiden kautta pyritään kuvaamaan asiakaslähtöisesti, kuinka avoimet ammatilliset opinnot tukee sujuvia siirtymiä eri tilanteissa olevien oppijoiden osalta ja auttaa yksilöllisen koulutuspolun rakentamisessa ja opintojen henkilökohtaistamisessa. Opinnot hyödyttää niin tutustujia, opinnoissa joustavasti eteneviä, keskeyttämisvaarassa olevia tai ammatillisen osaajan täydentäjiä. Avointen opintojen kautta osallistujat voivat tutustua ammattialoihin, mikä selkiyttää mahdollisesti alavalintaa ja vähentää väärästä alavalinnasta johtuvia opintojen keskeyttämisiä. Me on tehty näin nelikenttiin valituista malleista tämmöiset niin sanotut polkukuvaukset tai polkumallit, jotka pyrkii havainnollistamaan sitä, kuinka tosiaan hyvin erilaisissa tilanteissa olevat oppijat voi avoimia ammatillisia opintoja suorittamalla saada hyötyä siihen omaan elämäntilanteeseensa. Mä käyn nämä tässä kohtaa aika nopeasti läpi, koska muuten meidän koko aika menee tähän, mutta käytännössä avoimet ammatilliset opinnot voi edesauttaa nopeasti opinnoissa etenevää, hitaasti etenevää, tosiaan opintoihin tutustujaa, keskeyttämisvaarassa olevaa. Se oma ala, ehkä kadoksissa oleva ala, voi löytyä avointen opintojen avulla ja uusi kipinä syttyä ammatilliseen opetukseen. Myös tosiaan ammatillisen osaajien täydentäjä voi avoimia opintoja suorittamalla monipuolistaa sitä ammattitaitoaan, kerryttää osaamistaan, mistä voi olla hyötyä työ- ja opiskeluuralla monella tavalla. Hankkeen tosiaan yksi tämmöinen isoimmista ja koko hankkeen läpileikkaava teema on tämä ohjaava opettajuus, josta mä alussa jo mainitsin. Ja koko hankkeen ajan ohjaava opettajuus on kulkenut meillä tässä hankkeen mukana niin, että on pyritty kehittämään ohjaavan opettajuuden työotetta. Me on paneuduttu niihin käsitteisiin ja mietitty, kuinka kukin opettaja voisi parhaalla mahdollisella tavalla omassa opetustyössään hyödyntää esimerkiksi projektioppimisen, yhteisopettajuuden tai tiimiopettajuuden tavoilla. Me nähdään, että ohjaava opettajuus pitää
sisällään hyvin monipuolista pedagogiikkaa ja tarvitaan kykyä juurikin yhteisopettajuuteen, tiimiopettajuuteen, tarvitaan laajasti ohjaustaitoja, jotta opiskelijan henkilökohtaiset ja joustavat opintopolut voi toteutua. Ja meidän hankkeessa on syntynyt ja syntymässä ohjaavan opettajuuden oppimisalustaksi ja tueksi yhdessä ohjaava opettaja peli, joka koostuu erilaisista kysymyksistä ja väittämistä, jotka on koottu ammatillisen koulutuksen uudistuksen ja ohjaavan opettajuuden keskeisimpien käytännön ohjaustilanteiden ympärille. Tästä pelistä on meillä tekeillä sekä yhteisöllisesti pelattava lautapeliversio että digitaalinen sovellus, johon on linkitetty näihin kuhunkin aihealueeseen liittyviä linkkejä, muun muassa opetusministeriön ja opetushallituksen ja erilaisten pedagogisten hankkeiden sivustoille. Sivutuotteena tässä kaikessa on syntynyt lisäksi ohjaavan opettajuuden osaamismerkin 7 osamerkkiä ja niiden kysymykset. Nyt meidän hanke alkaa tosiaan olla jo melko loppusuoralla ja me olemme koostamassa tätä kaikkea tehtyä hankkeen tuloksia, malleja, materiaaleja ja muun muassa edellä mainittua ohjaavan opettajuuden peliä yhdeksi paketiksi. Ja tämä työ tulee valmistumaan tämän vuoden loppuun mennessä. Ja se tulee näkyviin meidän nettisivuille, eli WordPress, taitava tulevaisuus wordpress.com-sivustolta. Tulette löytämään meidän hankkeen koon niin heti sen valmistuttua. Meidät löytää myös Facebookista ja YouTube-kanavalta Taitava tulevaisuuden osaajat hakusanalla. Ja sieltä löytyy myös meidän yhteystiedot, eli olkaa yhteydessä, mikäli nämä meidän hankkeen teemat kiinnostaa, haluatte lisätietoa, haluatte keskustella. Me jaetaan todella mielellämme kokemuksia, ajatuksia ja myös kuullaan mielellämme teidän kokemuksia kyseisistä teemoista. Nyt sitten seuraavaksi mennään yhden videon kautta käytännön toteutukseen. Mikko laittaa videon pyörimään, eli me näytetään seuraavaksi melko uunituore video kaksi kättä työpajan kanssa tehdystä yhteistyöstä. Ja sitten videon jälkeen siirretään puheenvuoro meidän SEDUn osatoteuttajille Seinäjoelle, jotka avaa hiukan sitä videon toteutusta. Kiitos mun puolesta tässä kohtaa. Päädyin kaksi kättä pajalle Public Housein kautta, olin kurssilla ja sieltä pääsin tänne käymään, katselen miten tämä homma toimii ja jonka kautta mun heräsi kiinnostus ja hain seuraavana päivänä käynnin jälkeen tänne, soitin puhelun esimiehelle ja tässä nyt sitä ollaan. Työtehtäviin kuuluu kokkaaminen, salaattien teko, yleinen puhtaanapito sekä keittäminen että asiakaspalvelu. Mä opiskelen osana työtä catering-alan perustutkintoa ja tällä hetkellä mulla on menossa toi kahvilapalveluiden osa. Avoimet ammatilliset opinnot vaikuttaa motivaatioon sillä tavalla, että teoriatieto, joka saadaan opintojen kautta, syventää ymmärrystä meillä täällä valmennusyksikössä. Ja opiskelijan into ja motivaatio sen tiedon myötä kasvaa ja tekeminen tukee tätä. No, tämä osaamisperusteisuushan nyt tarkoittaa sitä, että mitä sä osaat jo valmiiksi, niin sun ei tarvi enää sitä opiskella, vaan sä opiskelet nimenomaan sen, mikä osaaminen sulta puuttuu. Ja sitä ei katsota ajassa eikä paikassa, minne se osaaminen tapahtuu, vaan se on aikaan ja paikkaan sitomatonta. Onnistuminen vaatii ohjaavalta opettajalta luottamusta opiskelijaan, työpaikkaohjaajaan ja työpaikan osaamistaitoihin. Nuori ja oppija hyötyy sillä tavalla, että hän uskaltaa ja luottaa edetä omilla vahvuuksillaan. Meillä on esimerkkiä tästä myös Taitava ja Linke-hankkeen yhteistyön tuloksista. Joo. Hei kaikille ja terveisiä täältä Seinäjoelta.
Sedusta. Mun nimeni on Riitta Tuokko ja mä oon tällä taitava hankkeen koordinaattori ja tällä meidän osatoteuttajan osalta. Ja minulla on ilo työskennellä pääsen hirmuisen aktiivisen ja taitavan kehittäjäopettajien tiimin kanssa täällä. Yhtenä meidän Sedun taitava hankkeen keskeisistä teemoista on ollut osaamisen kehittämisen ja osoittamisen mahdollisuudet erilaisissa oppimisympäristöissä. Erityisesti me ollaan keskitytty työpajalla ja kuntouttavassa työtoiminnassa niihin mahdollisuuksiin, että miten siellä voitaisiin sitä kestävää osaamista osoittaa myös niin kuin ammatillisen koulutuksen tutkinnon osien saavuttamisella. Ja tässä kohtaa me ollaan tehty tosi aktiivista yhteistyötä Seinäjoen kaupungin työllisyyspalvelujen linkehankkeen kanssa ja kaksi kättä työpajan työvalmentajien ja koko pajan henkilöstön kanssa. Ja näin ollaan pystytty mahdollistamaan sitten niitä tuloksia, mitä ollaan saavutettu. Ja nyt sitten tässä hankkeen edetessä ja näiden ensimmäisten pilottien jälkeen, niin ollaan pystytty myös sitten laajentamaan tätä niin, että samantyyppisiä kokeiluja ollaan tehty Seinäjoen kaupungin palkkatuella olevien henkilöiden kanssa ja sitten tuonne toimintojen taloille kuntouttavaan työtoimintaan. Ja ollaan niihin kaikkiin sitten kehittämässä tällaista mallia. Ja tässä kohtaa tuossa aikaisemmin jo viitattiin siihen, että ammatillisessa koulutuksessa on tapahtunut isoja muutoksia tässä reformin myötä. Ja nyt näkisin itse sen, että huomaan, että puhun kovempaa, yritän puhua mahdollisimman kovaa, mutta lisään ääntä, joskus se auttaisi, kuuluuko nyt paremmin. Toivottavasti volyymit on maksimissaan. No hyvä, kiitoksia. Ainakin itse olen kokenut sillä tavalla, että ammatillisen koulutuksen uudistukset on myös mahdollistanut monta sellaista asiaa, mitä me tässä hankkeen alkuvaiheessa kehiteltiin ja joka ei vielä silloin ehkä ollut mahdollista, mutta nyt näitä keskeisiä asioita nimenomaan on tämä osaamisperusteisuus, sen korostaminen, tämä aikaan ja paikkaan sitoutumattomuus ja sitten tämän aikaisemmin hankitun osaamisen tunnustaminen ja tunnistaminen on ollut toki aikaisemminkin, mutta erityisesti keskiössä nyt. Ja sitten se mahdollisuus opiskella tutkinnon osa kerrallaan ja nämä lyhyet oppisopimukset, jotka tässä meidän työpajayhteistyössä on ollut valtavan iso mahdollistaja. Avoimet ammatilliset opinnot me olemme yrittäneet etsiä myös tähän sitä mahdollisuutta, että miten niitä mahdollisimman hyvin voitaisiin hyödyntää niin, että niillä voidaan täydentää niitä osia, joita siellä pajaympäristössä tai työpaikalla ei niistä ammattitaitovaatimuksista ehkä saavuteta. Tai että se voi olla sen osaamisen kehittämisen tukena siellä. Tästä loistava esimerkki mun mielestä on tämä yhteistyö, jota me ollaan tehty Oulun seudun ammattiopiston tuottaman kahvilapalvelut verkkomateriaalin kanssa. Että me ollaan päästy sitä pilotoimaan ja meillä on nyt useita tutkinnon on siellä tuolla kaksi kättä työpajalla, jossa on sitten on käytetty aina sitä kahvilapalvelun verkkomateriaalia siinä tukimateriaalina sen osaamisen kehittämiseen. Ja nyt lyhyesti sanon, että mitä se nyt niin kuin meidän mielestä nyt on ollut tämä paras anti on tässä ehkä se, että se on antanut mahdollisuuden nyt siihen, että ehkä se tietysti syrjäytymistä ja helpottaa sitten myös opintoihin kiinnittymistä. Meillä on hienoja esimerkkejä siitä, että henkilöt, jotka ovat olleet hyvin niin kuin huonoilla kokemuksilla koulutuksesta, aikaisemmista koulutuksesta varustettuja, niin ovat nyt sitten tätä kautta päässeet kiinni opintoihin, innostuneet niin kuin itsensä ja osaamisensa kehittämistä ja kehittämisestä edelleen. Ja nyt sitten osa heistä on tekemässä tällä tavalla tutkinnon osa kerrallaan nyt jo sitten koko tutkintoa. Ja meillä on muutama pilottiala, mistä ollaan lähdetty liikkeelle.
ja erityisesti tässä on nyt ollut niin kuin ravintola- ja catering-alan tehostutkinto on ollut se, josta on ollut eniten näitä pilotteja. Ja nimenomaan varmaan suosituin tällä hetkellä on tuo tämä kahvilapalvelut tutkimon osa. Mutta sitten meillä on myös täällä puhtaana pidon ja sieltä kautta niin kuin tutkimon osia, palveluja ja jakelukeittiöitä ja niin edelleen. Sitten yksi mahdollisuus on ollut tämä ammattitaidon päivittäminen ja laajentaminen yksittäisen tutkinnon osien ja sitä kautta, yksittäisen tutkinnon osien kautta ja sitten sitä kautta se työllistymismahdollisuuksien parantaminen. Ja tästäkin meillä on iloksemme monta hyvää esimerkkiä, että ovat sitten nämä nuoret niin sen pajajakson jälkeen työllistyneet entistäkin paremmin, vaikka siellä on tietysti ollut hyvät mahdollisuudet aikaisemminkin. Nyt mä voisin ottaa sen seuraavan slaidin sieltä näkyviin, missä on, saisiko seuraavan dian? Joo. Tässä on nyt kuvattu sitä, tai yritetty mallintaa, niin että mitkä on ne vaiheet, että miten siinä sitten edetään, mistä lähdetään. Lähdetään liikkeelle tuosta infosta ja markkinoinnista ja niistä mahdollisuuksista tiedottamisesta. Eikä nyt hankkeen puitteissa meillä on ollut mahdollisuus käydä täällä pajalla ja näillä muilla yhteistyökumppanilla kertomassa siitä, että mitä mahdollisuuksia on tällaisen tutkinnon osittain etenemiseen ja avointen ammatillisten opintojen hyödyntämiseen. Ja sen jälkeen on sitten tietysti tämä tarve, motivaatio, onko siellä pajalla valmennettavan oma motivaatio, mitkä on pajan tarjoamat mahdollisuudet. Ja sitten aina on kuitenkin lähdetty siitä, että kun motivaatio ja tarve on olemassa, niin tavalla tai toisella yritetään löytää se ratkaisu sille. Sitten tämä hakeutumisvaihe, joka on ollut haasteellinen osittain, että miten me saadaan tämä toimivaksi niin, että se on kaikille osapuolille sujuva, selkeä ja mahdollisimman vaivaton, että sinne ei tule näitä kompastuskiviä. Ja sitten on tietysti tämä HOPS-prosessi. Ja sitten työelämässä oppimisen osuus, eikä tämä työpaja oppimisympäristönä. Ja se jatkuva reflektointi ja ohjaus. Työpajalla tietysti työvalmentajien pedagoginen osaaminen on ihan toisenlaista kuin, ja paljon laajempaa kuin työpaikoilla keskimäärin, jolloin se on nyt helpottanut tätä ohjaavan opettajan osuutta tässä sitten. Sitten osaamisen osoittaminen, arviointitodistus tutkinnon osan suorittamisesta ja sitten tämä jälkiohjaus joko jatkokoulutukseen, varsinkin nyt tämmöisessä tilanteessa, kun on edetty tutkinnon osa kerrallaan. Ja nyt sitten ei oikeastaan niin kuin näiden kaikkien jälkeen, vain se mikä on helpottanut tätä koko prosessia on se, että meillä täällä kaksi kättä pajan kanssa esimerkiksi on tehty aikaisemmin opinnollistaminen. Eikä miten se oppilaitos ja työpaja yhdessä ovat aikanaan aikaisemmin tehneet ja nyt sitten päivittäneet tutkinnon perusteiden muutoksen myötä sitä, että on määritelty, mitä tutkinnon osia työpajalla voi opiskella. Ja sitten saman tien myös etsitty ne ratkaisut siihen puuttuvien ammattitaitovaatimusten saavuttamiseksi. Ja ehkä tässä kohtaa ei minulla ehkä paljon muuta sanottavaa tässä. Mielellään vastaan kysymyksiin ja kerron lisää, jos teillä on jotain asiasta kysyttävää. No niin, ilmeisesti ei kysymyksiä ainakaan vielä ole ja ei tuonne chattiinkään tullut muuta kuin näistä teknisistä ongelmista kysymyksiä tähän mennessä. Ja hankkeiden puolesta pyydettiin
hiukan yhteenvetoa tähän loppuun, niin oli mukava kuunnella, että paljon on tehty ja kaikessa korostuu tuo kuitenkin tuo yhteistyön ja yhdessä tekemisen tärkeys on yhteisopettajuutta ja osaamispasseja, on avoimia opintoja ja pelillisyyttä. Eikä niitä mitään pysty yksin toteuttamaan. Aikaisemmin tällä viikolla lueskelin mietelauseita ja tämän viikon mietelause jäi nyt mulle tähän webinaariin nyt mielen päälle. Ehkä siinä on meille tähän meidän omaan työhön, hanketyöhön ja myös siihen omaan oppilaitoksen toimintaan sitten sellainen ihan mukava ohjenuorana ja muistutus. Eli Anne Frank on joskus todennut, että onpa hienoa, että kenenkään ei tarvitse odottaa hetkeäkään voidakseen alkaa tehdä maailmasta parempaa. Ehkä me voidaan sitten tästä lähteä sinne omien töiden ääreen ja lähteä toteuttamaan tuota paremman maailman ja hanketyön ajatusta eteenpäin. Kiitoksia minun puolesta ja Zoomin puolesta. Ja laitan mikin kiinni ja annan vielä Taitavalle ja Ypolle mahdollisuuden sanoa muutaman sanan. Ypo kiittää niin kaikkia osallistujia. Ei ole, onko muuta lisättävää täältä? Kiitoksia kovasti kaikille. Kiitoksia. Taitava-hankkeen puolesta kiitoksia myös kaikille kuulijoille. Mukavaa, kun olitte linjoilla.